Joo, sehän on keskiviikko täältä Iisalmen raikkaiden vesien ääreltä. Joo, tuossa kun mulla nyt ostin nuo petivuotteet uudet ja niin minä sitten kävin vielä ostamassa, niin vielä ostin sitten toisen peeto ja tyyny, niin mulla aina nyt varalta, aina kun pessuun mennään toinen setti, niin sitten on toinen setti valaammin. Kyllä niitä on kahdet melkein oltava. Ja, tämmöiseen ratkaisuun päädyin. Mutta nyt otetaan reppu ja lähdetään köpsyttelemään salille päin. Ja tuossa on ensin viiä matkalla pyykit ja sitä ennen palautetaan tuosta pruunolle vettä. Vettä laitetaan kaverille, niin. Te jano pääse yllättämään. Ei ole laitettavassa pyykit vittu kommeeseen. Se on tuossa 2 euroa 3. 2 euroa saatana. Noi, se on siinä. Laaha ilma täällä ainakin. Täällä ei perkele olla pakkasta yhtä. Nollassa. Nollasata, että Bruno. Kuuluu haakkumisiä tuota sisältä. Siellä se mustamurjani vartijoopi. Tuli mieleen, että kun ne reenihommat, kun ne joetta niin paljon kiinnostaa, niin tiellähän minä, tästähän minä köpsyttelen joka arkipäivä. Joka arkipäivä puolilta päivin tuohon uimahallin salille, niin sinnehän sitä voi tulla kahtomaan sitten, jos se niin kiinnostaa. Kiinnostaa sitten ne reenihommat, mitä sillä tarkalleen tehdään, niin tervetuloa. Jos naispuolinen on, niin pottukorva pitää sinä semmosen privaat tunnin, personal trainer tunnin, ja sitten voi jää salin jälkeen mennä tuohon potulluun tekemään loppuvenyttelyt. Semmoset venyttelyt on, että kun ei kuule paremmasta väliä. Noita kun on kyselty, että mitä power metallita minä kuuntelen, niin minähän kuuntelen vaikka mitä. Halloweenia, kammareita, Freedom Kallia. Niitä on vaikka mitä kyllä. Edkaita, Sapatonia. Kammareja on hyvää kansa. Kammareja on perustanut Halloweeni. Halloweenin entinen jäsen. Se on hyvä power metallia. Saksalaisia. Niitä on aika paljon saksalaisia hyviä noita power metallibändejä. Ja Manovaaria tullut kuunneltua ja Halloweenia tuli kuunneltua varmaan ensimmäisen kerran joskus 15 kesäisenä. On sekin pitkä ollut Halloweeni. Joo, ja salin jälkeen laitetaan nyt tuosta päiväkahvit ruplattamaan. Meistä pitäisi ne pyykit lähteä hakemaan. Perkele. Minun täytyy hakea nyt pyykit. Odota sinä täällä. Ja se kamera kuvaamaan siksi aikaa, niin nähdään mitä sinä touhuat täällä.
No niin. Olitko kiltisti? Huomasin, että tuossa oli täällä pyykkikorissa akkon pikkuhousut. Hetkinen nyt. Täältä sä tiedä joku juttu välistä. Mitä minä nyt muistan. Olisiko sinä sitten joku akka heittänyt pikkuhoususa pyykkikorriin? Nyt täytyy kyllä myöntää, että ei kyllä pottu muista. Laitetaan pyykit saatana kuivumaan. Onne vittu akko, kenenkä nämä on? Vittu. Kyllä sinne aika paljon viestiä nyt tullut sitä lippiksestä, kun minä sen yhden lippikseen luovutaan. Kuka pistää ne parhaat perustelut, niin minähän sanoisin, että elikkä sanoko, että sinä olet paras blogaaja ja minä haluan lippiksen, niin no mitäs ihmiset sitten kirjoittaa? No, ne kirjoittaa, että sinä olet paras blogaaja ja minä haluan lippiksen. Että just aina päinvastoin mitä sanottaa. Mutta ne tietää, ketkä niin, mutta ne, jotka niin kirjoittaa, niin ei kyllä lippistä tule suoraan. Perkele. No noin ne on. Pyykittiin, laitettu kuivumaan.